Ja tervetuloa taas tänne Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Niin kuin varmasti jokainen huomata saattaa, niin me ollaan vähän puitteita vielä erikseen fiksailtu täällä. Eli nyt on vähän rautaketjua ja muuta tunnelmaan sopivaa täällä. Ja no, se sopii tilanteeseen, koska me ollaan niin tiiviiseen cliffhangeriin viime kerralla jääty, että nyt kyllä ainakin omat housut tutisee jo päästä pelissä eteenpäin. Mutta mua kiinnostaa nyt sitten vähän kuulla teiltä pelaajilta. Eli tässä ennen kuin aloitellaan, niin mä oon tosiaan Ilmari, odotan innolla tätä peliä ja pelaajat vois esittäytyä niin, että kertokaa joko tätä tulevaa peliä koskien teidän suurin toivonne tai teidän suurin pelkonne. Mutta älkää turhaan kertoko, että kumman sanotte. Eli joko suurin toivo tai suurin pelko tätä tulevaa peliä koskien. Lähdetään ihan vapaassa järjestyksessä. Ja mä voin vaikka aloittaa. Moi, mä oon Antti. Mua jännittää tosi paljon tää sessio ja mun suurin jompikumpi näistä on se, että Gustav kuolee. No mä voin jatkaa. Moi, mä oon AV. Sori, että kopi on, mutta mua jännittää tosi paljon. Ja mun jompikumpi on se, että naamat tutustuu toisinsa vähän paremmin. Mm-hmm. Yes, mun nimi on tosiaan Valtteri ja mun jompikumpi on se, että pääsee tekemään uutta hahmoa. Mun nimi on Helmi ja mun jompikumpi on se, että päästään tavernaan. Siinä on tullut aika hyviä toivoja tai pelkoja, joten pitemmittä puheitta eiköhän laskeuduta itse tilanteeseen, koska seuraavaksi luvassa on Merheal raudoittajat. Karussa Rauniolinnan huoneessa, vähän koleassa ilmassa, Aurelio, Nial, Eltrid, teidän edessä aukeaa pysäyttävä näky. Te näette vartijaksi pukeutuneen puolihaltija kapinallis Navreenin, joka painaa kiiltävää veistä Gustavin rintakehän läpi. Te näette Gustavin kalpenevan, kun veri kaikkoaa hänen kasvoiltaan. Ja samaa aikaa te näette, kun tämän haltijan kiiltävä katse liikkuu huoneen poikki kohti Minuarin ruumiin vierellä lepäävää arkkua, jonne te olette jättäneet sadonkirjan sivut. Ja ilmeisesti tämä puolihaltijakin sen tietää. Seuraavaksi, kun tilanne lähtee nopeasti käyntiin, niin aloite on tällä puolihaltijalla. Hän kiskaisee kiiltävän veitsen, veri läsähtää lattialle suurina purkauksina. Gustav kaatuu kalpeana alati kasvavaan, punertavaan lammikkoon ja samaan aikaan tämä haltija juoksee arkun luokse ja nappaa sen tiukasti kainaloonsa alkaen katsoa tämän raunioituneen huoneen katon rajaa, jossa on muutamia kaatuneita hirsiä, ikään kuin askelmia ja halkeama, josta voisi hyvinkin päästä livahtamaan ulkopuolelle, mikäli sinne ehtii. Mutta sitä ennen te huomaatte edessänne tilanteen, jossa teidän raudoittajatoverinne on vuotamassa kuiviin, mutta nämä arvokkaat sivut arkussa ovat Navreenilla. Joten on valintojen aika. Kuka teistä kolmesta, Aurelio, Nial, Eltrid, toimii ensin ja miten? Aurelio sanoo muille, ottakaa hänet kiinni ja ryntää Gustavin luokse ja koittaa pysähdyttää veren. Ja tämä on kriittinen hetki, kun käännät Gustavin ympäri. Hän on jo melkein tajuttomuuden tuolla puolella. Kylmä koskettaa yltä päältä veressä. Gustav, hyvä kun sä edes tunnet tämän liikkeen, sua vedetään kohti tummaan tyhjyyteen. Aurelion häälyvät kasvot ovat siinä.
tarkkaavaisina edessäsi, mutta Aurelio, tämä seuraava heitto voi ratkaista Gustavin kohtalon. Riittääkö parantamisesi pitämään raudoittajan hengissä? Aurelio käyttää yrttisalvaa, jolla saa hiukan etua tähän parantamiseen. Riittää. Isket yrttisalvan ja painat kädelläsi tämän haavan tukkien kaikkein välittömimmän verenvuodon ja alat säännönmukaisesti asettaa painetta haavalle ja työskennellä nopeasti pitääksesi Gustavin, joka kelluu tajuttomuuden rajamailla hengissä. Ja miten toimii Niall ja Eltrid nähtyään Aurelion syöksyvän Gustavin luokse? Niall lähtee kohti pakenevaa haltijaa. Hän ottaa kiipeilykoukkunsa, yrittää heittää sillä tätä haltijaa niin, että se jäisi jotenkin häneen kiinni, jotenkin estäisi hänen pakenemisyritystään. Riittääkö Niall raudoittamisesi tässä yrityksessä? Ei riitä. Mutta Niall puskee, häntä huimaa. Hän on nähnyt juuri, miten hänen tärkeä kumppaninsa on vuotamassa kuiviin. Hän ottaa huimauksen taakan ja puskee. Mutta sekään ei riitä. Heilutat kaaressa sitä ketjua, jolla yrität saada sen singottua kohteeseensa ja heität tätä haltijaa kohti, mutta hän kuulee ketjun kilahduksen, väistää täpärästi syrjään, ketju jää kiinni yhteen puisista hirsistä, mutta viereisiä myöten tämä haltija alkaa jo kiipeämään ylemmäs Eltrid. Eldrid jännittää ritsansa ja tähtää sillä haltijaa. Riittääkö ritsasi? Riittää. Ja tekee haavan. Tämä haltija ottaa haavan tästä yrityksestä. Hän horjahtaa ja riittääkö hänen akrobatiansa? Ei riitä. Te huomaatte, että tämän haltijan arkku kolahtaa maahan näiden hirsien viereen ja hänen on käännyttävä ja mietittävä nopeasti nähdessään, kun Niall ja Eltrid lähestyvät häntä kohden ja te huomaatte, miten hän näyttää vetävän vartijan hihastaan pienen käärön, avaavan sen ja hän mutisee jotain nopeasti teille tuntemattomalla haltijakielellä ja te huomaatte, että valtava, sankka, kylmäävä usva alkaa kietoutua hetkessä teidän ympärille, pimentäen, hämärtäen koko huoneen. Tällaisessa tilanteessa teillä on haitta useimmissa teidän yrityksissänne ja te kuulette vain tämän usvan läpi, miten tämä haltija alkaa lähestyä arkkua jälleen. Mutta seuraavaksi teillä on aloite, miten te toimitte. Niall yrittää lähestyä arkkua ja ottaa sen talteen. Riittääkö Niallin etsiminen löytämään arkun haitalla tässä sumussa? Ei riitä. Alat lähteä etsimään arkkua, mutta kätesi tapaavat ainoastaan kylmiä Rauniolinnan laattoja. Eltrid. Eldrid kaivaa esiin köyden ja yrittää heittää sen haltijan ympärille. Riittääkö raudoittamisesi tässä yrityksessä? Ei riitä. Köysi tapaa vain tyhjää ja jostain tämän sumun poikki. Niall, huomaat olevasi lähellä, koska alat nähdä jo arkun ääriviivat, vaan kimppuusi käy kiiltävä, välähtävä vielä Gustavin verestä kiiltelevä veitsi. Ja se tekee sinuun syvän haavan. Se iskeytyy repäisten kylkeesi polttelevan viillon ja samalla tämä haltija sinkoaa, kaappaa arkun itselleen ja Aurelio painaessasi Gustavin haavaa pystyt kuulemaan, miten tämä haltija kiipeää näitä hirsiä, narisevia hirsiä pitkin kohti katon rajaa. Hän ei vielä ehdi pakenemaan, mutta sinun ei ole mahdollista poistua ilman, että Gustav jäisi hengenvaaraan. Pystyykö Aurelio vapauttamaan toisen kätensä ja ampumaan käsivarsijousellaan? Pystyy tehden sen haitalla tilanteen vaatiman keskittymisen vuoksi. Ei riitä, mutta Aurelio puskee. Hän on uupunut ja yrittää uudelleen.
Aurelio, huomaat, että kätesi vähän tärähtää, on menossa harhaan, koitat vielä puskea ja keskittyä yrittäen uudestaan saada tähtäystä toimimaan. Riittää. Lyhyt varsijousesi napsahtaa, viheltää sankan sumun halki ja tunnet, miten se osuu haltiaan. Tehden häneen minkälaisen haavan. Yhden haavan. Ja jälleen kerran haltijan on yritettävä hänen tahdonvoimaansa Vyrmra. Todellakin tämän jättikäärmeen nonni tuntuu siunaavan häntä, sillä hän saa pidettyä arkun käsissään ja vahvasti haavoittuneena linkuttaa lähemmäs pientä halkeamaa, josta höyry, jonka hän on aikaisemmin esiin taikonut, alkaa kadota ulkoilmaan, antaen teillekin paremman näkymän tälle itse halkeamalle. Mutta aloite on tällä haltijalla ja hän kääntyy teidän suuntaanne huomattuaan tämän niskun varsinkin Aureliolta ja alkaa jälleen kerran loitsia ja te alatte kuulla sumun poikki sanat ja äkkiä tuntuu kuin kovat kiviset laatat alkaisivatkin antaa myöten ja niiden lomasta alkaa pursuta lämmintä, rämettä ja liejua, ikään kuin te alatte uppoamaan, kun koko lattia alkaa kääntyä suon silmäksi, joka melkein meinaa nielaista varsinkin Gustavin, joka on selällään maassa. Riittääkö teidän vahvuutenne vastustamaan tämän suonsilmän imua? Eldrid Pelgir ei riitä. Ei riitä. Ei riitä. Ja pimeyden jumalatar Pelgir on teidän epäonnenne lähettiläs, sillä te kaikki uppoatte osaksi tätä valtavan vahvaa liejua ja te ehditte vain nähdä, miten pieni vilahdus raon suunnalta kertoo, että tämä haltija on paennut tästä huoneesta. Te olette edelleen usvan keskellä, edelleen liejussa jumissa, mutta tilanne ei ole vielä täysin tyyni, sillä Aurelio, katsot miten Gustavin haavoittunut ruho alkaa upota tähän juuri aikaisemmin tajottuun suohon ja saattaa todella olla, että ellette te puutu tilanteeseen, Gustav on menetetty. Auttakaa, äkkiä. Nialin Gustav. köysi on vielä kiinni hirressä, eikö totta? Kyllä. Nial yrittää päästä köyden luo ja yrittää jotenkin heittää sen kohti Aureliota. Riittääkö Nialin vahvuus kampeamaan hänet riittävän pitkälle, jotta hän pystyisi köyden avulla Belgia. vedät, mutta köysi napsahtaa poikki ja uppoat vyötäröä myöten yhä syvemmälle suohon ilman minkäänlaista mahdollisuutta enää auttaa tässä tilanteessa Gustavia. Eldrid, Aurelio, tämä on nyt teistä kiinni. Eldrid syöksyy lähemmäs sekä Aureliota että Gustavia ja pyrkii nappaamaan Gustavista kiinni. Eldrid, pääset hyvin lähelle tätä tilannetta, mutta vaaditaan joko valtavaa vahvuutta tai nopeaa älyä, jolla keksit oikean keinon tukea tai riuhtoa Gustavin pois tästä pinteestä. Riittääkö vahvuutesi vai älysi? Eldrid testaa vahvuuttaan, joka riittää. Eldrid, tuet oman kätesi Gustavin niskan alle estäen juuri ja juuri hänen päätään vajoamasta tähän tummaan suohon ja lähdet kiskomaan omaa kehoasi vipuvartena käyttäen Gustavia irti tästä märkivästä suosta, joka koittaa pitää hänestä mustasukkaisesti kiinni, mutta viimein valtavan limaisen muiskahduksen saattelemana kiskaiset Gustavin irti niin paljon, että hän ei ole enää uhassa vajota ja hiljalleen teidän tasatessa hengitystänne alkaa lattia hiljalleen väreillä ja pian huomaatte, että te alatte kohota hiljalleen tästä suosta samaan aikaan kuin sumu hälvenee ympärillänne, kunnes huomaatte, että olette täysin suon likaamia ja kastelemia, mutta selittämättömästi taas keskellä kivisiä laattoja, ainoastaan että arkku sadonkirjan sivujen kanssa
on teillä tietämättömillä. Ja siitä jatkamme ensi luvussa. Te katsotte tätä huonetta, josta nyt kaikki usva on laantunut. Gustav makaa Eltridin käsivarsilla Aurelion vieressä, silmät täysin ummessa, kalpeana. Aurelio joutuu käyttämään huomattavan määrän hetkittäistä keskittymistään siihen, että saat painetta pidettyä ja sidottua hänen vuotavan haavansa, mutta varovaisimmat toiveet tässä kohdassa ovat ne, että Gustav saattaa selvitä, mutta vielä hetkeen hän todennäköisesti ei tule tajuihinsa. Saattaa mennä päiviä ennen kuin se tapahtuu. Ja myös se on kaikille teille päivän selvää, että se, minkä te olitte niin suurin uhrauksin myrskyn Minuarilta saavuttaneet, niin nyt se on taas poissa teidän käsistänne. Teillä on hetki aikaa katsoa toisianne ja miettiä, mitä tästä eteenpäin, kun teidän raudottajajohtajanne ei ole teitä johtamassa. Aurelio, Niin. kuoleeko hän? Aurelio katsoo hetken Gustavia, joka Aurelio on käskenyt, että levitetään viltille ja likaiset vaatteet on otettu pois ja puhtaat siteet ja paljon painetta. En usko. Sen varmempi en voi olla. Entäs haltija? Lähdemmekö perään? Hänellä on arkku, jossa oli sadonkirjan sivut. Ja hän on haavoittunut. Jos minä lähden perään ja etsin verijälkiä. Se kuulostaa hyvältä. Mutta uskallammeko enää jättää yhtä meistä yksin? Sillä siitä tämäkin tilanne johtui. Että Gustav jää tänne yksin. No, en minä saa häntä kiinni kuitenkaan, joten ehkä voimme jättää etsinnät myöhemmäksi. Niall menee Gustavin viereen ja katsoo häntä. Gustav näyttää yllättävän rauhalliselta, melkein omituisen levolliselta. Joudut muistuttamaan, että hän on vielä elävien kirjoissa. Hän näyttää rauhalliselta kuin ruumis. Minä menen hetkeksi ulos. Huutakaa, jos tarvitsette minua. Ja Niall lähtee nahkapanssarin osittain torjumaan haavaa pidellen tornin ulkopuolelle. Aurelio, Eltrid, Nialin poistuttua teille jää hetki kahden kesken. Nyt jo verenvuoto on alkanut rauhoittua ja Aurelio huomaat helpotukseksi, että siteet todella näyttävät pitävän. Hän vaatinee useamman päivän maksimissaan. Ymmärrän. Mitä me nyt teemme, johtaja? Minä en tiedä vielä. Minua myös. Pidämme silmällä myös Nialia. Minusta tuntuu, että hänessä on jotain epäilyttävää. Kuinka niin? Tai siis sen verenhimon ja väkivaltaisuuden lisäksi. Laivan ruumassa, kun olimme, hänen kätensä kipinöi. Hänen nyrkistään tuli kipinöitä. Aivan kun, en tiedä, mutta minusta tuntuu, että hänessä olisi jotain taikuutta. Tiedät, tai mitä minä tiedän, niin ihmiset eivät osaa taikoa.
Niin, minäkin luulen. Niin. Siksi pidämme silmällä. Haluatko, että minä menen vai menetkö itse? Voimmeko jättää Gustavin tänne vai? Seurasin häntä vielä muutaman minuutin. Jos minä jään ja sinä menet. Selvä. Ja Eltrid, poistut tästä rauniohuoneesta ulkopuolelle. Tunnet, että kylmä ilta on alkanut laskeutua. Navakka suolainen merituuli puhaltaa. Näet ja ainakin kuulet meren pauhun, näet yksittäiset lokit hämärtyvässä taivaan rannassa. Suuret raunioituneet muurit peittävät täältä kielekkeen huipulta näkymäsi merelle, mutta ääni kertoo sen olemassaolosta. Hetkeä aikaisemmin ulos on tullut Niall. Mitä Niall on tehnyt ennen Eltridin saapumista? Niall on valmistautunut. Hän tiesi, että tämä hetki tulee. Niall on ottanut soihdustaan pienen polttoöljyyn valellun kankaanpalan irti, pitää sitä taskussaan ja hänellä on tulukset siinä vieressä. Ja huomaat Eltridin saapuvan ulos vierellesi. Onko kaikki vielä hyvin? Hän vaikuttaa olevan vakaassa tilassa. Hyvä. Meidän pitäisi varmaan hankkia apua. Ottaa yhteyttä raudoittajien päämajaan. Jotain. Sinähän olet yhä meidän johtajamme, joten minä teen niin kuin sinä haluat. Kuulette kirkaisun ja kivinokka laskeutuu tämän ränsistyneen kivirakennuksen katolle ja kirkaisee muutaman kerran ikään kuin hieman hermostuneena. Ja sitten hän lehahtaa tälle halkeamalle, josta haltija vielä hetki sitten pakeni ja sitä kautta kurkistaa tilan sisään. Näkeekö Niall ympärillään verijälkiä, jotka olisivat helposti havaittavissa? Muutamat tummat jäljet näkyvät pitkin pihaa kiertäen kohti tämän suuren rauniolinnakkeen muurin reunaa. Tuolla on jälkiä sitten, kun olette valmiit ja kun olemme saaneet Gustavin parempaan tilaan, niin voimme ehkä yrittää tavoittaa haltijaa. Olen samaa mieltä. Hyvä. No, eipäkä tässä kai sitten muuta kuin odottaa. Otamme nyt yhteyttä raudoittajiin ja pyydämme apua. Te näette muutaman tämän linnan vartijan, jotka astelevat nopein askelin teidän suuntaan. Anteeksi, oletteko nähneet täällä yhtä vartijaa, jonka ei pitäisi olla täällä vuorossa? Pröv huomasi äsken, että meillä on täällä yksi ylimääräinen. Meitä pitäisi olla vain 2 partiossa tällä hetkellä. Oletteko tehneet yhtään havaintoja ylimääräisestä vartijasta? Olemme tehneet kyllä. Menkääpä sisälle katsomaan, mitä teidän kolleganne on saanut aikaan. Kiitos, herra raudoittaja. Ja he saapuvat sisälle. Ja sisäpuolella Aurelio, he näkevät Gustavin ruumiin ja toinen rientää heti auttamaan, toinen alkaa katsomaan ympäri tilaa. Oletteko te kunnossa? Hyökättiinkö teidän kimppuunne täällä? Kyllä. Niin tietysti. Voimmeko olla jotenkin avuksi? No, hänet voitaisiin kantaa paareille jonnekin hiukan puhtaampaan tilaan. Kyllä. Puhdasta vettä ja... Kyllä. Jos hän jaksaa, me voisimme nostaa hänet kärryihin ja viedä Holviin. Meillä on siellä muutamia vartioita ja myös Holvin pappeja, jotka voivat vahtia hänen tilansa ja tarjota parannuksen taitojaan. Toki. Minä voisin seurata perässä. Ehdottomasti tätä tietä. He alkavat, huomaatte miten Aureliot saapuu paarien kantaman Gustavin kanssa, jota nämä vartijat tässä kantavat. Muutama muu vartija on jo tässä kohtaa rientänyt teidän luokse, kysellyt tuntomerkkejä tästä vartijasta.
ikään kuin tästä hyökkääjästä ja he ovat lähteneet tekemään omaa selontekoaan, vartioimaan ainakin tämän kyseisen linnan muureja ja heillä on käskyt ottaa teihin yhteyttä, mikäli he näkevät jotain poikkeavaa. Seuraamme Gustavia Holviin asti, sillä Eldritch haluaa varmistaa, että tällä kertaa Gustav on turvassa. Niall seuraa ennen seuraamistaan, sanoo vartijoille verijärjistä ja kertoo, että niiden seuraaminen voisi olla hedelmällistä tähän etsintään. Tosin hänellä ei ole hirveästi luottamusta vartijoiden taitoihin. Vartijat vaikuttaa vähän häkeltyneitä, mutta koittaa vakuuttaa osaamisensa, joskin valittelevat vähän vähäistä voimaansa tällä hetkellä, kun suurin osa heistä on vielä kiinni siivoamassa Kaunokorttelin selkkausta. Mutta pienien hevosen vetämien kärryjen kanssa te poistutte kohti Holvipyhäkköä. Te kävelette tämän pienen kaupungin poikki. Näette huolestuneita ihmisvirtoja, jotka kaikki kuiskivat ja valittavat Kaunokorttelin selkkauksesta. Siellä on ilmeisesti nopeasti puhjennut jonkinlainen, teille ehkä liiankin tuttu, verinen kohtaaminen tyytymättömien ihmisten ja sinne piiloutuneiden haltioiden välillä. Kun te saavutte Holvin pyhäkölle, te näette Minuarien sodassa vaurioituneen kivisen rakennuksen, jossa on 4 suurta sivua, jonne johtaa 4 ovea heidän porttiensa symboleina. Ja te huomaatte, että yhdet näistä ovista ovat auki ja siellä on jo muutamia kärryjä, joilla kuljetetaan vahingoittuneita haltioita vaaleanharmaisiin kaapuihin pukeutuneille holvipapeille, jotka ottavat heitä parantolasiipeen parempaan hoitoon. Ja yksi vähän muita tukevampi pälvikaljuinen pappi lähestyy myös teitä kärryjenne kanssa. Raudoittajat, onko teillä jonkinlaisia haavoittuneita siellä kärryissä? On. Meillä on täällä yksi tajuton ja haavoittunut. Me voimme ottaa hänet. Meillä on täällä muutama vartija. Onko? Ja sitten hän katsoo sinne kärryihin ja näkee Gustavin piirteet. Hän on yksi teistä. Noinko pahasti se velho häntä vaurioitti? Me kuulimme jo tarinaa, että hän on myrskyn itsensä surmaaja. Voimme otamme hänet heti hoitomme ja järjestämme hyvän vartion oville ja hän saa vaikka minun henkilökohtaisen huoneeni. Se on kaikkein yksityisin tila. Sinä, kun hoidat näitä haltioita, jotka ovat loukkaantuneet täällä, niin sinun pitäisi tietää, että tämän myrskyn surmaajan haavoittaja ei ole Jumala, vaan yksi näistä haltioista, joita te täällä hoidatte. Niin kuin Jumalan voi surmata ihminen, niin sen Jumalan surmaajan voi kuka tahansa yhdellä puukon iskulla saada tuohon tilaan. Että onnea vaan teidän parannuksellenne ja teidän jumaluudellenne. Tämä on suuri tragedia. Feanturin oikeus on toisinaan arvaamatonta ja vaikeaa kuolevaisten ymmärtää. Ha! Feanturin oikeus. Tämä on kaikki satunnaista ja mitään oikeutta ei ole. Ja jos sinä vielä mainitset minun kuulteni sanan oikeus, niin sinä olet noilla baareilla seuraavana. Ymmärrän. Anteeksi. Arvon raudoittajat, en tarkoittanut loukata. Hän ei puhu meidän kaikkien puolestamme. Satunnaista oli Niall myös se, että Gustavin puukottaja sattui olemaan nyt haltija. Voimmeko me olla jotenkin teille avuksi, että emme jää palvelusta velkaa tai mitään? On meille suuri kunnia auttaa raudoittajia heidän tärkeässä tehtävässään. Ette ole mitään velkaa. Kiitos paljon avustanne. Kyllä. Tulkaahan. Ja hän viittoo muutamalle muulle apulaiselle ja he alkaa ottaa näitä kärryjä vastaan ja vartijat jäävät siihen myös huolehtimaan, että Gustav pysyy tästä eteenpäin turvattuna, jolloin teillä on mahdollisuus
päättää, mihin suuntaatte seuraavaksi. No, mitä nyt? Niin. Eldrit taitaa yhä olla johtajan asemassa, joten mitäpä teemme? Niin. En toki ajatellut, että joutuisin oikeasti johtamaan meitä. Mutta jos nyt olisi aika mennä tämän linnanvoudin luokse. Ja tarvitsemme lisää tarvikkeita, jotta voimme tehdä mitään. Niin. Niin me tarvitsemme. Ja lepoa. Kannatan. Te alatte matkata täältä yläkaupungista jyrkkää liuskaa kohti myrskyn runtelemaa satamaa, jossa te tiedätte, että Linnanvoudin viimeisin paikka, jonne hän on sanonut menevänsä, on Sahti Salaman taverna. Ja siitä lisää seuraavassa luvussa. Sataman reunassa hieman sateen ja rajuilman runtelemana jököttää kaksikerroksinen majatalo, jonka kylki on osin sortunut, mutta tästä huolimatta sieltä kajastaa tällaisia pirteitä, oransseja talikynttilöitä ja riemuitsevaa väkeä, ja tämän sortuman vieressä on ulko-ovi, johon on ripustettu kyltti Sahti Salama, tänään vielä enemmän auki kuin tavallisesti. Ja tämä musiikki ja ilakoiva väkijoukko, joka kajastaa täältä tavernasta, tuntuu melkein omanlaiseltaan suolalta tähän kyseiseen tilanteeseen. Mutta te astelette sisään ja siellä nurkkapöydässä selkeästi jonkinlaisella tarinalla tästä aikaisemmasta teidän käymästänne kamppailusta Minuaria vastaan, niin tällaisella tarinalla väkeä selkeästi hauskuuttamassa on Valra-särki, Linnanvouti. Tämä järkälemäinen peikkonainen näyttää pitävän sellaista tuoppia, joka näyttää pieneltä hänen käsissään, vaikka vastaavien miesten kourissa se on valtava kolpakko. Ja hänellä on niitä jo muutama kumottuna pöydässä, kun hän karheaan ääneen, vihreät kädet heiluen, maalailee teidän urotöitä, kunnes hänen oranssit viirusilmänsä nousee kohtaamaan teidät. Ja no niin, ja siellähän meidän illan sankarit onkin, ei muuta kuin pöytää vaan. Minne te olette jättäneet sen myrskyn surmaajan? Holvi Pyhäkölle. Jaha, onko hän käynyt rukoilemassa, että Hän on hyvä hyvin onnea? haavoittunut, mutta selviää kyllä. Jaa, jasso. Juhlikamme siis hänenkin puolestaan. No juhlitaan, hei. Käykää pöytään, musta tämä illan sankarit ansaitsee oikein tuhtia juotavaa. Etkö sinä aio kertoa hänelle, kuka haavoitti häntä? Ajattelin, että johtajamme saa kertoa. Arvon Linnanvouti. Niin, sano Valra vaan. Valra, me emme ole juhlatuulella. Me luotimme sinun vartioihisi ja jätimme yhden meistä linnan torniin. Ja nyt hän on tajuttomana ja Siis hengen vaarassa. Joku on hyökännyt Davrenin linnaan vai? No niinkin voi sanoa. Yksi niistä suippokorvista. Niin, yksi haltijoista oli pukeutunut vartijaksi. Pelkirit. No, siinä tapauksessa onko syyllinen saatu kiinni tai että hei. Ja sit hän läimäyttää muutamaa vartijaa käteen. No mitä te siinä nyt kuhnitte? Pistäkää kypärät päähän ja käykää tarkistamassa. Vai missä te tarvitsette apua tällä hetkellä? Haltija pääsi jo meiltä ainakin karkuun tällä hetkellä. Kyllä, ja olenko minä se, joka kertoo kaikkein pahimman uutisen? Että ne tiedot, joita me yritimme pitää hallussamme, ne menivät hänen mukanaan. Voi peikon pakkanen sentään. No, siinä tapauksessa
Me pidetään huolta, että me käännetään joka ainoa säle ja lastu ja sytyke, että ne löytyy. Olisikohan haltijakorttelista joku, joka voisi antaa lisätietoa? Uskon, että siellä taitaa olla ollut sellainen meininki, että se on varmaan jo pehmeää aluetta, jota voisi tutkia vähän tarkemmin. Joo, mä kuulin jätkiltä, että mikään täällä ei pysy hetkeäkään tyynenä tässä koko paikassa. No siellä... No mä en nyt ehkä lähtisi raudottajana sinne aivan tällä hetkellä, koska siellä on aika sellaista... No, epäröivää väkeä. Me ollaan saatu vartijoiden kanssa se koko myrsky kuriin sielläkin, mutta ne ei nyt ole oikein juttu tuulella, niin kuin varmaan hyvin ymmärrätte. Siellä on aikamoinen sotku vielä selvittämänä ja pitää saada kaikenlaisia syyllisiä puolia, jos toisi jalkapuuhun ja osalta kädet toisia. Hirttolava, kyllä juu, pystytetään tonne ylätorille, että pääsee oikein kaikki näkemään, että mitä tämmöisestä eläimellisyydestä seuraa. Ei me olla täällä missään peikkojen Golrumissa, vaan Nameleonissa, missä on sentään jotkulait ja järjestys. No, minä olen äkkiä hyvinkin juhlatuulella tämän kuultuani, joten eiköhän oteta sille. No siinä tapauksessa se on oikeaa puhetta ja ennen hommia kannattaa alle pari ottaa, koska kuule mustakin tuntuu siltä, että tää maa kitkerämmäksi muuttuu. Mutta siitä puheen ollen, ootteko muuten klunkkia maistaneet? Mitä vähän peikkoviinaa? No ei sitä kuulu paljon juoda, se pistää teidän sisuskalut ihan veriseksi velliksi, mutta jos vähän ottaa, niin ainakin pääsee nopeasti juhlatuulelle. Antaa tulla. Minä olen valmis. Vuokko, pistäs klunkit pöytään ja hän viittoo sellaiselle essuun pukeutuneelle emännälle, joka nyökkää sieltä, kiristää vähän tällaista pientä huivia päähänsä ja sitten alkaa kaivaa muutamia pulloja ja purkkeja ja pian hän löytää sellaisen niinku tumman mustan pienen pullon, mikä näyttää melkein siltä, kun se olisi tervan tai jonkinlaisen muun lietteen tummentamaa ja teidän eteen tuodaan sellaiset aika niinku pienet puiset kupit, joinne hän kaataa aivan sellaisen niinku pienen lorauksen sellaista vihertävän tummaa sakeaa nestettä, joka joo melkein hajustakin voisi ajatella, että ellei siinä ole tervaa, niin joku sellainen yrttinen haju, joka on kovasti samankaltainen. No niin, ja se pitää ottaa kerralla sitten ja yksi verinen yskäys, se on ihan perinteinen, mutta jos tulee paljon enemmän ylös tavaraa, niin sitten kannattaa ottaa vähän rauhallisemmin seuraava päivä. Mutta juhlatuulelle pääsee. Semmoset krapullat aina ihmiset tosta saa, mutta tunnelma sitä ennen, se on hyvä. No eikö Kustavin tarvitsekin levätä ainakin 2 päivää? Vähemmän puhetta ja enemmän asiaa. Oikein. Ja hän ottaa tuopin, missä te huomaatte nyt, että hänellä on tuopillinen täynnä samaa tavaraa. Milles me otetaan, raudottajat? Me otetaan myrskyn surmaajalle. Myrskyn surmaajalle. Ja riittääkö teidän kestävyytenne tähän klunkin tukevaan tujaukseen, joka leviää kuin polttava öljy teidän henkitorvesta pitkälle? Riittää. Ei riitä. Ja siinä kovaa kuppin saavat kumonneet Eltrid ja Nial, kun taas Aurelio, sulta pääsee saman tien sellainen verinen yskähdys ja sun on pakko ottaa pöydästä kiinni, että pyörtyisi aivan siihen paikkaan ja sulle jää pitkäksi aikaa sellainen olo niin kuin sun kaikki suonet olisivat tulessa. No, mikä nyt on? Eikö parantajan taidot riitä? Minä sanon, että minä pidän tästä. Se on, kato noi erkvenialaiset, ne ei ole nähnyt peikkoja siellä imperiumissaan, niin ei kai ne on nähnyt peikkoviinaa. Tuokaa hänelle vettä. No, joo, jos me tuodaan vähän sitten, mutta oluella se kannattaa huuhtoa loput alas. Jos ei viiniä löydy, niin vettä sitten. Ja kenties sitä olutta. Pakko kyllä ihmetellä. Meinaa
teidän rovenalaisvahvistusta, että miten sä sieltä etelän lämmöstä ja rikkauksista ja kaiken maailman haltijakarkeloineista oot päätynytkään tänne pohjoisen pakkasiin. Ja vielä jahtaamaan niitä haltioita, tommonen sininen takki olallassa. No, eihän minä haltioita jahtaa tai emmehän me. Me jahtamme minuoria. Niin Ajan joo. käyttäjiä. No, joskus ne kaksi ovat hieman toisiaan lähellä. Niin se tuntuu täällä päin olevan. Ei siellä, mistä minä tulen. Miten olen tänne päätynyt? No, kärryllä ja hevosella. Niin joo. No tommonen vitsiniakka. Mä oon kuullut, että niillä on huumori keksitty siellä Rovennassa alun perin. Se on tuotu tänne pohjoiseen, kato viinien tapaan vientituotteena. No poikkeus taitaa vahvistaa hänen kohdallaan kyllä säännön. Niin hänestä ei taida olla miksikään vitsitrupaduuriksi. Kokeillaan. Kerropa vitsi, Aurelio. Jokin oikein rovenalainen naurattaja. Minulla ei ole kovin hauska fiilis juuri nyt. Minä voin tarjota sinulle viinin, jos kerrot. Ei kiitos Niel. Niin Ei tänään. Ei nyt ole vitsien aika välttämättä. En ole pilata iloani, mutta... No, Gustav ja kaikki ne haltijat ja se arkku ja... Mutta Tämä ei juuri ole ollut tällaisessa hyvä päivä. tilanteessa tarvitaan vitsejä. Eikö totta? Minä voin yrittää. Mitä yhteistä on haltijalla ja rikollisella? No, kerroppa nyt sitten, kun viisaus on sinuun laskeutunut. Jos kaikki menee niin kuin pitää, niin molemmilta on leikattu korvat irti. Aika paha. Eikö Aika hurttia totta? huumoria. No niin, Nial. Vaikea yleis. Toi on kyllä. Mutta te olette kyllä aika sällin löytänyt tossa. Mä katsoin ensin, että onko se tarpeeksi vanha raudottajaksi tommonen kloppi, mutta... Minä mietin ihan samaa. Mietityttää välillä edelleen. Mutta kyllä mä näin, miten se niitä veitsiä käytteli. En vaan nähnyt kaikkea sitten, kun luikahdit sinne kannen alle, mutta... Kyllä noista nuorista sormista, kyllä siinä ne terät pyörii. On hänellä kyllä omat hyvät puolensa. Kiitos. Jossain. Vaikka en mä sitä pysty vielä osaa sanoa, että mikä on tommosen keskenkasvuisen pennun näihin hommiin tuonut. Tai mistä on noi veitsitaidot opittu. Niin. Ne on opittu pakon edestä. Ja jos minä saisin valita, jos olisi oikeutta, niin kuin tuolla Holvisalissa sanottiin, niin minä olisin kaikkea muuta kuin täällä. Mutta enpä saa valita. Kaikkihan on satunnaista ja tunteetonta ja kylmää, joten tässä minä olen. Ja veitsiäni pyörittelen, kun en muuta voi. Onko ne sinut ihan noihin hommiin pakottanut vai? No kyllä ne minutkin puoli väkisi äänesti linnanvoudiksi, kun edellinen kuoli, että kyllä mä tavallaan ton ymmärrän. Minua ei pakoteta mihinkään. Koskaan. Oo. Siinä on kyllä pojalla asennetta. No, jos sinä et juo sitä viiniäsi, niin minä juon. Juu, laittakaa pojalle vähän lisää pöytään, niin saadaan paremmin nuo kielenkannat liikkeelle. Ehkä joku laulu loppuillasta. Ehkäpä. Tai parempi vitsi. Niin, no. Sitä kun vielä pääsisi odottamaan. Ja te jatkatte siinä pöydän ääressä. Teille tuodaan lisää juomaa ja moni muukin näistä Linnanvoudin kanssa istuvista kruununkaartilaisista on halukkaita tarjoamaan teille yksiä jos toisia juomia tai kenties jotain pientä purtavaa tässä ja kuulemaan teidän urotöistänne. Ja te alatte huomata, että
sen mukaan miten juotte, niin pikkuhiljaa se olo alkaa keventyä ja vähän rauhoittua siinä myös. Vaan kuinka pitkäksi aikaa kukin teistä on tähän pöytään jäämässä? Aurelio kuuntelee ei kovin kauan tämän Valran ja Nialin keskusteluja oikeastaan ottamatta hirveästi kantaa mihinkään, enemmän purren kieltä siemälle hiukan ja ensimmäisen sopivan sosiaalisen tilanteen tulleen kenties kyselee majoitusta. Nial jää pitemmäksi aikaa, mutta samalla hän tarkkailee kuitenkin koko ajan, mitä Eldrid tekee ja yrittää olla humaltumatta liikaa. Ja miten Eldrid toimii tässä tilanteessa? Eldrid antaa juomien rauhoittaa jännittyneitä hermojaan. Ja hän huomaa Aurelion majoituksen kyselyt ja päättää itsekin pian lähteä majoitusta kohti ja muistuttaa, että raudoittajilla on vielä paljon tekemistä myös huomenna. Joten emme saa viettää liian pitkää iltaa. Ja linnanvouti on puhunut teille tietyt huoneet tuolta Davrenin linnalta, mitkä on kaikkein eniten korjattu ja säältä suojattu, missä te pystytte nukkumaan. Ja hän vielä takaa tuplaavansa vartion niiltä osin kuin se on mahdollista tässä epävakaassa tilanteessa. Ja hän lupaa toimittaa teille jonkinlaisen raportin siitä, mitä ehkä nämä vartijat ovat vielä linnalta huomanneet, mahdollisia johtolankoja tulevaa varten. Ja Aurelio ja Eldrid päädytte jo aikaisemmin täältä tavernalta. Ja Nial, illan aikana sattuu vielä yksi jos toinenkin epätavallisuus, mutta siitä jatkamme seuraavassa luvussa. Ilta on laskeutunut yöksi. Tavernan raosta näkyy pikkusen hämärää, melko kirkkaina hehkuvia tähtiä mustaa taivasta vasten. Ja pieni humala on alkanut nousta Nialin päähän, kuitenkin enemmän kelluttaen häntä tavernassa, jossa väki liikkuu väreillen edestakas ja alkaa yön kääntyessä jo harveta. Aurelio ja Eldrid eivät ole istuneet pöydässä enää pitkään aikaan. He ovat vetäytyneet tältä yöltä. Ja vieressäsi Valrakin alkaa jo haukotella suuret peikon kulmahampaat näkyen. Joo, Kloppi. Huomisesta tulee semmonen sekasotku selvitettäväksi, että ei tekisi mieli lopettaa yötä, mutta nyt on sen verran klunkkia vedetty, että täytyy alkaa painua pehkuihin. Enpä olisi uskonut, että peikon kestävyys loppuu ennen omaani, mutta niin se kai on. Mä olin täällä ryyppäämässä kuule sen verran ennen sua, että älä ala isottelemaan. Otetaan kädenvääntö ensi kerralla, niin nähdään kumpi on kovempi. Otetaan vain. Ja Valra kohoaa pöydästä niin, että se vähän notkahtaa se penkki hänen painonsa jälkeen. Ja hän lampsii pois. Ja Nial, sä jäät katselemaan niitä väreillen sun hieman humaltuneessa näköpiirissä kelluvia oransseja talikynttilöitä. Ja sä huomaat jotain erikoista. Yksi kauimmaisessa reunassa lähellä tätä avointa halkeamaa, sinne sijoitettu talikynttilä alkaa vaihtaa väriä tällaiseen kellertävän vihreään kuin pieni tuikkiva kutsu. Nial seuraa kutsua. Astelet vapisevin askelin lähelle
halkeamaa, josta tuuli puhaltaa lepattaen tätä kynttilää. Ja saapuessasi sinne näet vartijan, joka kävelee lyhty kädessä tarkastellen tuhoutunutta satamaa. Ja äkkiä tämän lyhdyn oranssi valo värähtää kellertävän vihreäksi kuin seuraava merkki. Niel laittaa sormen suuhunsa ja sammuttaa kynttilän, joka väreili ensimmäisenä. Ja kynttilä sammuu, mutta seuraava hehkuu vielä etäällä. Niel lähtee ulos ja seuraa tätä lyhtyä. Seuraat vartijan kädessä keikkuvaa lyhtyä. Suolainen merituuli pyyhkii kasvojasi viileänä ja lähestyt hiekkatietä tätä vartijaa. Ja äkkiä huomaat, että tämä kyseinen lyhty välähtää takaisin oranssiksi, mutta toinen vihertävän kellertävä valo sykähtää ja se palaa lepattavan soihdun päässä, joka on sijoitettu kauas hieman taipuneelle laiturille, jonka alla kuohut lyövät kovina. Niel katsoo taakseen tavernaa, jossa Eldrid ja Aurelia ovat jo menossa nukkumaan ja päätös on selvä. Niel seuraa kutsua. Astelet natisevaa laituria pitkin, meren kuohut lyövät alapuolellasi kohisten melkein kuin joku tuntematon mukanasi kulkeva voima. Ja astelet tämän lepattavan lyhdyn luokse tai tämän soihdun luokse, joka lepattaa samaa valoa kuin lyhty vielä hetki sitten, vaan se sihahtaa sammuksiin, jättäen sinut hämärään. Ja äkkiä toinen valo alkaa kajastaa altapäin, virva tuli meren syvissä kuohuissa, joka tuntuu leimuavan kellertävän vihreänä kutsuen. Sielläkö sinä muka olet? Et sinä voi olla siellä. Minä en usko sinua. Minä en mene sinun ansaasi. Niel lyö kädellään vettä niin, että se läiskähtää. Ja se läiskähtää, aalto kuohahtaa tämän taipuneen laiturin nokasta kättäsi vastaan. Ja aalto kuohahtaa vasten kastellen sinut puolittain, vaan liekki pysyy edelleen väreillen, edelleen kutsuen jossain syvällä tummissa syövereissä. Minä tulen. Niel sulkee silmänsä hetkeksi ja sen jälkeen sukeltaa kohti valoa. Valtava kylmyys täyttää kehosi. Se yrittää puristaa keuhkosi lyttyyn ja kylmettää sinut kuoliaaksi asti, mutta kauhot lähemmäs tätä valoa alat erottaa muutamia merikasveja, jotka vellovat sen edessä. Alat pyyhkiä niitä syrjään. Kaikki yöllisten tähtien valo alkaa himmetä takanasi, kun laskeudut tähän pimeään, kohisevaan tyhjyyteen, vain yksi valo edessäsi, ja kun pyyhkäiset meriruohot syrjään, äkkiä valtava lämpö valtaa kehosi. Tunnet, miten se pyyhkäisee kaiken meren kylmyyden pois, ja yhtäkkiä et tiedä missä tilassa olet. Etäinen meren kohina on ympärilläsi, mutta täytät kuumilla henkäyksillä keuhkosi. Jossain lähellä kahisee, melkein kuin tämä olisi yöllinen metsä vaikka meren pohjassa, ja välkkyvä virva tuli alkaa kasvaa edessäsi. Se ikään kuin palaa taaksepäin paljastaen nuoren pojan piirteet. Pojan
jonka kalpeat kasvot ja iho melkein muistuttaa puun kaarnaa, vaan kuitenkin se ottaa sinulle tutun muodon ja se tuli kohoaa leimuamaan tämän pojan hiuksiksi, pikkuhiljaa tyrehtyen paljastaen vaalean ruskeita hiuksia, jotka jäävät vain hieman kihelmöimään ja kipinöimään, kun tämä nuori, ehkä itsesi ikäinen poika, ehkä hieman nuorempi, seisoo edessäsi. Löysin sinut. Minä löysin sinut. Se on vähän niin kuin leikki, eikö totta? Niin se on. Ja sen leikin päätteeksi jompikumpi meistä, sinä tiedät kyllä. Tiedänkö? Minä en tiedä, pelaammeko me samoin säännöin. Mutta minä annoin sinulle lahjan, kuten huomasit. Olet käyttänyt sitä, eikö totta? Kyllä. Sinä taisit nähdä, kun minä käytin sitä. Minä näin ainoastaan pieniä hetkiä. Sinä tulit niin surulliseksi ensimmäisellä kerralla, mutta sen jälkeen olet ehkä tykännyt siitä enemmän. Ainakin vähän. Ehkä vähän. Näetkö sinä, mitä sinun lajitoverillesi tapahtui? Minä en nähnyt kovin paljon. Tunsin vain sormet ja tunsin myrskyn, joka vetäytyi. Siksi minä laitoin kutsun. Halusin tietää, että mitä Perunille on tapahtunut. Vai kutsuiko hän itseään ukoksi teille? Hänellä on monta nimeä. Ei sillä väliä. Hänellä oli monta nimeä, mutta leikkimme jatkuu. Mutta yksi pelaaja on siinä nyt vähemmän. Taitaa olla sinun siirtosi. Minusta tuntuu, että sinä leikit tätä leikkiä ihan omituisesti. Miksi sinun tyynnyttikö se rauta sen myrskyn, minkä minä vaistosin? Rauta tyynnytti myrskyn ja lopulta jonain päivänä minun rautani, Jani aloittaa taskustaan rautamaskin, joka on tarkoitettu minuareille. Jonain päivänä nuo sinun hiuksesi liekit nuolevat tätä maskia. Ja silloin minä tiedän, että leikki on päättynyt. Ja minä olen saanut kostoni. Ja sitten voit ottaa lahjasi takaisin tai antaa sitä lisää vaikka niin, että palan itsekin. Mutta siihen saakka Nian laittaa maskin pois. Me leikimme. Me leikimme eri leikkiä nyt, sinä ja minä. Minä en ymmärrä, miksi sinun leikkisi on vain rautaa, vihaa ja verta ja kostoa. Minun leikkini on lämpöä, voimaa, elämää. Sinun leikkisi lämpöä ja voimaa ja elämääkö? Se oli lahja. Sinä pidit siitä. Minä näytin sitä sinulle siellä, täällä. Sinä aina halusit sen luo. Minä ajattelin, että jos sinä saat ainakin osan siitä, niin voimme leikkiä enemmän. Se oli lahja. Sinä sait mitä halusit. Sinä sait minut mukaan leikkiisi. Siinä oli vain vähän julmemmat säännöt kuin mitä minä ajattelin. Tuo sinun lahjasi, se. Kyllä sinä tiedät. Sinä olet paha. Ja minä sammutan sinut. Jonain päivänä. Minä en ikinä sanoisi ystävälle noin. Minä en ikinä sammuttaisi ketään. Et niin. Sinä sytytät mieluummin. Minä en enää halua leikkiä sinun kanssasi. Liian myöhäistä.
leikki on nyt alkanut. Ja näiden sääntöjen mukaan me leikimme, joten niin kuin minä sanoin, siirto on nyt sinun. Minä tiedän, että sinä et ole todella täällä. Minä tiedän, että minä en voi sinua tässä mitenkään. Sinä tiedät sitten ainakin tämän leikin. Niin, Mutta sinä luulet, että tässä leikissä on siirtoja. Ja siinä sinä olet väärässä. Tässä leikissä on vain se leikki. Ja on vain se, että kaikki saavat leikkiä. Mutta te aina haluatte, että joku voittaa ja joku häviää ja joku hävitetään. niin. Joku aina häviää. Ja jotkut aina häviävät. Sen minä olen oppinut sinulta. Ehkä minun pitäisi kiittää sinua siitä, että sinä näytit minulle millainen tämä maailma todella on. Joten nyt minä olen vapaa pelaamaan sen säännöillä, sen ehdoilla. Sinä näit väärin. Mutta ehkä näet vielä oikein. Ailn, minä vihaan sinua. Ja minä tapan sinut. Minä en halua leikkiä enää. Joten pidätä hengitystäsi. Ja samassa se valtava vesimassa kuohahtaa kiertyen vasten, puristaen syvälle syövereihin, pimeyteen, jossa kaikki valo on kaikonnut. Mutta nyt näet edes tähdet etäisen häilyvän pinnan alla. Niall, äkkiä ui kohti tähtiä ennen kuin henki loppuu. Riittääkö Nialin uiminen saamaan hänet pintaan? Ei riitä, mutta Niall puskee. Häntä heikottaa. Hän on juuri kohdannut sen, mitä eniten etsi. Hänen on päästävä pintaan. Riittää! Ja Nial kauhoo valtavan päättäväisyyden, kestävyyden ja tahdon voimansa sinkauttamana lopulta kauhaiset veden pintaa, tartut laituriin, kampeat itsesi märkänä, uupuneena, lihakset täristen, selällesi aallot lyövät jalkojasi, tähti taivas kaartuu tyynenä yllä. Minä voitan lopulta. Niall luo viimeisen katseen veteen, jossa ei enää näy valoa. Ja kylmyydestä huolimatta hän palaa tärisemättä majatalolle. Ja jokin sisäinen palo, mikä jälleen on sisälläsi syttynyt. Ensi kerralla se on entistä vaikeampaa sammuttaa. Ja tästä jatkammekin lisää seuraavalla kerralla.